Hei, nyt Late, sä oot vähän rauhoittu, tos on näkevinko. Näkevimpo. Kuulimme siihen. B-sauvo, ikkunasauvo B-llä. Ote. B-eksä kuten. Nyt meillä on yksi mies vaan B-llä. Uusulo. No, itse yksi riittää. Vain! Vain! Se on A, pommi A, pommi A. A. Vittu meni ihan saan. Se kerkesi just päässä saitille, vittu. Imba. Au. Oho. Mun piti ottaa toi pistoli. Mä päätit sitten täkätä minua selkään, thank you. Se on jännä, mitä ihminen kestää parikin kuukkaa selkään, jos se on oma, mutta jos se on vihollinen, niin ei oo mitään. Konno yks. Konno yks. Oho, no toi! Vittu nekevi ote. Siis Late, me vaan hoidettiin tää sun. Me voisi vaan tappaa itteni tässä alussa, hoitakaa työ vaan. No siinä on yks tänne niin vaan kyllä. Mä tiiän, mun kädet oli jo raskoset, BRP. Ei näin mikkele. Tuppa kyllä. Molli tai UG. UG ja midi. Mitä te? Uber, kyllä raskoset kädet nollata. Jep. Ei pysty hiiret skrippiä. Mä oon Lemi, tuotto suframe, en mä pärjää. Ei rampis tuli. Helvetti. Ops, tulee midi, lisää. Sä kaks. Mä luulin, et midi on niinku ihan tyhjä. Ei meillä ole mitään. My bad. Olit tänny sanoa, mä en pidä sitä. Mä oon juvaa, että kaks vihukat toivon midi. Top midi, top midi, top midi. Ehkä UG, B Opsis oli yksi. Hapsis. Tulee. Hatsa ei tuu. Kummatkin. Missä se on? Saitilla? Saitilla. Tulee vaan oros. Hyvä, kiitos. Santeri pelaa mun kanssa silloin, kun sitä tarvii kontenttia. Sä pelaa mun kanssa, editoi video 3 kuukautta ja sit tulee taas pelaa mun kanssa. Sounds about right. You are my goldmine of content. Pari midissä, toinen aika lovi. En mä tiedä itse, top midissä. Siellä oli top midissä yks vielä. Minulle tuli hyvin yksinäinen fiilis. Minä on Ossi konnussa. Tarkoitatko, että Osso konnussa? Oh. Rampille, aalle tulos, aalle tulos. Toinen vielä rampilla, yks palatsi. Fuck. Yks on midi. Plantti jo. Konnu. Nadetti toi jungla. Siinä oli mun mielestä toinenki, Ossa. Joo. Ei ollu. Nyt se tulee sieltä. Jep. Ei varmaan oo. Nice. Rampia. Ei vitsi, lovi. Pika lovi. Lovi. Nice. Nice. Ne kevi taas voittoon. Se vaan toimii ja toimii. Se on viis näkeviä tälle rumpilla. Siis aina pääset just semmoselle paikalle, missä näkevi on vitu hyvä. Ai viis näkeviin. Oi. No, pelaa varmaan koko peli sitten näkeviä tästä. Mä otin näkeviä. Mun ei sitä vitu pyytää sitä aakotta, sä vaan annoit sen mulle. Se tunne, kun sinua kärrytään helvetti näkevillä. Feels nice. Mä voisin vetää bond. Ei vittu, Latessa pilosit mun bondi. Oi oi, kaks midissä. Vitsi, mitä mä oon osunut? Kaveri, nää antaa meille hyviä pyssyjä. Mulla on kaks assistia. Mikä nolla tappo toi? Hiljaa. Oh, mulla on miinus yks. Ei Uberin tarvitse osaa pelaa, kun se on Lemi. Niin. Tossa niitä supremeja. Mä oon se Lemi täällä. Hei, tää on taktinen. Yleensä se on bottomi, joka saa rankapin. Tää on taktinen. Tuli läpi midi, joku rampi. Ei näkyy tää midissä. Kaks. Toistaiseksi. Kaatko me juoksi midiä? Tulee vielä. Pomiaa, pomiaa. Palas muukosta yhtäkään. Saitilla ja rampilla. Jumala, mistä yppäsi toi? Uber sai tapoon. Let's go! Uber kehittyi. Heti otti ne käteen. Uber on Uber hyvä. Jäänkö esiin kuulu? Niin. Terossa olisit taas aika... Noin, hep. Oi, Osso. Anna vaan. Kaks seinällä päähän tällä ruudella. Anna vaan. Älkää heittikö tämmöstä. Laittakaa tämmöstä. Vielä yks midissä sinne sortin puolelle. Nyt tulee ovella. Saavustan. Mä sanoin, että smoke tulee ovella.
Ei, ei, mitä vittua, tää ammutti savun läpi, ettei tuu saatana voi tämmöstä tehdä, se on laitonta. Oh! Mitä vittu? Miks täältä tulee näin paljon tavaraa? Rajoittakaa nyt helvetti. Vähän aikaa, ei tarvii kaikkia käyttää sillä yhdellä sekunnilla. Tulee ovelle, mä sanoin, että tulee ovelle. Just kun päätän piikata. Ovella. Kiitos vaan infosta. Nää omia infot ei saa noin pari ruudistitse. Ei näihin voi luottaa. Säästökierros. Ei näköjään. On säästöä. Ei joka kierros osteta. Paitsi Uberi voi ostaa, kun se ei saa muutenkaan tappoja, niin se on ihan sama. Uberi ja Heruprossa on yhtä iso, kun se on rahat. Mulla on mun bistoolissa 1700. Heruprossa on sama kuin skillit. Kaikki muu. Ei ole kohan kiusaa. Tetsiksessä näkyy yksi jättä. Mun mielestä. Nää omien infot. Mitä vittu, me ihan niinku näin siellä olevinaan päälaajan, semmonen kaljun kiiltävä vittu siellä. Omien infot on ihan paskoja, eli minun, mutta tota... Omien selittelyä oikeesti. Mä en pysty tähän. Mitäköhän sä pystyt? Ikkuna jäi. Konnu. Uskon, että savu on ihan... Tuli konnus tulos, menee juuri. Ottakaa se pommi! Tuli uus savu CT1. Juu, mitä? Minä käyn. CT. Kuoli. Sortti, kuoli. Jungleviika. Noin! Ja samaretti hoitaa. Pitää mennä vähän tappamaan vihollisia, että voi voittaa näitä kierroksia. Näin se on. No siinä defaultilla on toi. Ota mutkakin. Jungla. Mä oon itten mutkasta läpi. Ei näy ketään meillä. Ottakaa pommia tulkalla meillä. Jungla reikä jäi. Palautan CT. Niin CT 1. Vitu tiket mun takaa. Mä oon huono! Nice. Kuka saa alta on CT? Voitko sä heittää mulle lampua? Aalla on stäkki näillä. Mä tuu apuun. Pääsin karkuun. Pois se Darks. Antakaa vain. Näin se homma toimii. Vika saa A-saitu. Tappakaa se. Defaulis. Nice. Älä hae mullekin tappoja. Mä tulin riauhuun sinne palatsista. Mitä me oita huomannu, niin Aale vaan kannu. Me voidaan samaretin kaa vaan painaa tuplaveen pohjassa Uber laittaa lampuvalla, niin... Voi vittu! Siis joo, se takas se toimii aika hyvin silleenkin, että niinku, ne ei tyyliin kato mitään savuja, voi vaan puskea läpi tai sitten niinku sniikkaa vaan lähelle. Okei, okay. Samaretti. Pommi on taas paljon. Nyt on oikeesti hyvä täki mulla. Mä en kuule mitään. Stairsillä. Sortti yks. Noin teerisavu. Heidin valo. Yes. Pusi. Jossain saitilla oli jätkä lovi. Saitilla on jätkä lovi. 50 HP, nice. Nice. Mä tuun nyt sielläkö. P tyhjä. Menkää P:lle sit tyyli. Ei tarvitse. Vähän hankala. Mä tuun niitä sielläkään vaan. No joo, sekin toimi toki. Nois. Jää. Plannasi default. Konno vika. Konno. Täällä piikkaa. Avan Darksu piilossa. Anna olla. Ossu tulee. Ossa tulee. Ei vittu sen näkee mun jolla. Vieläkin konnossa. Täällä piikkaa Darksu. Beittaa vaan sitä. Mitä tämmöstä tyhmää angleä? Mun pitää tehdä melua. Vittu rupes kuvottamaan vähän. Naps. Mitä mulla? Ei niitä vihollisille tarvii antaa mitään varoituslaukauksia. Että nyt. Mikä on Timi? Tripla. Tripla. Timi vielä. Noin. Clean up crew paikalla. Ei kun se oli bokki. Tuonne Aale on aika mukava mennä sinne. Siis voi sinne suhtauttaa tänne hiippailla. Ei, älä mene Uberi sinne. Tule Naatti. Okei, tullut Naattia, mutta... Nice. Sanoin vaan se sillä, että se pölyt muuten kaikki tapot. Portail vielä. Ei oo. Ei oo, mä kympin sen, no vittu. Vika mutkassa oli. Vika mutkassa oli? Joo. Ei alkaa puhu Jodaa. Heitä sitten mutkat lämpistä. Mistä toinen tuli?
En mä osaa plänttiä pommia ihan oikeesti. Let's go. Tää jalka puujoon. Sä oot kai paska terroristi. Mitä? Mitä? Mitä toi Yoda oli? Mä sanoin, että vika oli mutka. Sanoit, että vika mutkassa oli. Kohta tulee puukkoa sielläkin. Trollbackit siihen yhtä klippiin. Niin, jep. Itekö se tuli mieleen. Sama asia. Siinä on taas se vitu haulikko. Mitä Mä otan... Ikkuna. Kerva. Konnossa oli. Se tulee piikkaa silleen retusti. Se täs meillä on Sandri. Minä tiedän miksi teillä on Sandri, että ansaat sen minua. Onneksi. Onno se joku one way savu. Istu siinä nurkas. No mä näen sen piipun vaan. Sä voit ai poskee se ja tappaa. Vihun rage kuittasia. Ja hävitää tää vielä runni. Nice! No. Hävitään tämä vielä runni. Vittu jotain. Right. Ei edes tullu globaalia. Oipa kakkosia. Ei tullu edes supremea.